Citroën. Jos patonkin pikkuseen pulottaa. Ransmotor. Mikä tapahtuu, jos siitä nostaa? No, se on sama. Kyllä toi vetari täytyy pois. Vetari täytyy ottaa pois, ja sieltä tuu ikinä. Missä se laatikko lepää siellä? Oikein päälle. Laskutko se alas? Joo. Nyt vedetään... Kyllä siellä tänne päin, mutta tänne päin. Koko kone. Tilaa mennä. Mistä se on? Ei vittu. No. Tää vetari on nyt pyörähtänyt tonne. Tuo vaan Oho! Lähtee ulos asti saman tien. Tule nyt pois. Vetoaks sä niinku saa pois, niin tää lähtee tästä. Ollaanko tää niin? Mitä? Mistä se tuo? Noniin. Sitä saa pois sieltä, ei se vaan tulee siitä, kato sen koneen kanssa. No, ei, no se otetaan millään. Sen verran, että mä saan tilaa tonne, että mä pääsen irrottaa sen. Millä vedetään? Mitä tehdään? Vedetään konetta vähän kiaputetaan. Ota oikealle vasemmalle alas ylös vähän. Niin. Ja vähän joka suuntaan. No taas tää vetari on täällä. Mä pistän sitä vetaria nyt sinne. Se tulee, se tulisi jo sieltä se kone pois, vaan vetäri pois. No voi vittu! Nyt toi olisikin vaan työnnettävä toi tripuoli tossa. Väännäpäs konetta vähän pystyyn. Siis pystyy? Niin, sillä on niin kuin noin. Kokoa nosta vai? Noin, justiin noin. Näin, tätä mä tarkoitinkin. Nyt mä väännän sitä. Nää on aika saatanasti kiittää. Mutta kyllä tää on niinku tää vetari tähän jälkikäteen laitettu, niin miksei se tuu sieltä pois? Sehän tulee koko paskan. Eihän sitä pätkissä vissiin myöhemmin. Niin. Mutta siis... Miten se on tässä laakerissa kiinni? Jaa. Perkele. Joku vasara tuli. Mutta se laakeri oli kiinni vetoaksessa, kun mulla mä vaihdoin omaan joskus sen. Moottorikorvin korva. Siis missä moottorikorva olikin? Ei tästä, ei kyllä tuu lasta eikä paskaa. No, missä se on siellä? Puranko mä ton tripoilin vaan? Et sä saat varmaan purettua, se on kiinteänä. Kiinteänä? Laskee moottoria nyt vähän, niin mä otan kumin pois, niin se lähtee tuolta vetämällä. Mitä? On, vai lähteekö? Mä ajattelin, että se on kiinteänä siinä, että sä et saa sitä purettua. Siellä on sokat ja kaikki siellä sisällä, että sä saa sitä pois sieltä. Viekö lasketaan? Ei, hieno. No meni vähän liian, jaa se meni nyt sitä kumista kyllä läpi sitten. No niin, nyt se on semmoista vaikka liikkoopissa. Jahka saadaan tää meissä. Mitä kummeja saatana myyä? No noin. Meni saatana. Näette kuulla se tuli. Jaa tuli. Kuuli, no loistavasti. No, se oli aina, mikä ollaan hyvin suunniteltu sinä. Mikään muu ei ole ikinä tullutkaan. Mutta sä otit kuitenkin tukilaakerin irti. Mä oon rommasta. Joo. Taka moottori tuosta. Niin. Joo, kahdella tultuja kiinni. Joo. No tääkin olisi pitänyt ottaa siinä kohtaa, mutta tää nyt ei. Joo, on.
Ehkä. Nyt kun nostetaan. Nostetaan. Mä eikä ole yksi letkuviäkin. Mikä letku? Ohjaustaa tää letku. Ei enää voi olla. Se on näissä vaihdevirroissa kiinni. Se on siinä. Tää oli päällä. Sori. Ehkäsi kuvi. No. Sen saa leikattua. Ei niitä leikata. Parhaa korvaa leikataan. Se on siinä. Oishan tää nyt tullu alun perikin, olis vaan ymmärretty tää. Kyllähän tää tällä paikallekin saa. Saa saa. No, vaan toi vetonivellä täytyy ottaa toi, toi vaihdettamatois täytyy nivottaa. Niin. Mutta eihän tää nyt loppuviimeen ollu ees paha. Ei ollu. Ei tää siis ole. Niin, niin, siis virheet ottaa pois tästä välistä. Kaikin niin, mutta siis... Ainahan ne virheitä sattuu. Joo, niin, siis ei tähän ole. Siis aika simppeli ottaa pois. Niin, sä olit laatikkoa ottamassa ja satana apurunkoa pois ottamassa ja... Tää ei... Ja takapuskuri. Ootas älä vie. Pistetään tänne pattinket, että tää pysyy. Eiku juu, lasku vaan joo. Ei tää kovin oo pystyssä. Nyt se kaatuu. Ei kaatuu. Ei se kaatuu. Pysy, pysy. Pysyhän se siinä, että vedetään tällä hetkellä. Tollain se kyllä paras on toi ottaa, että purkaa ton tripolinivelen tosta. No joo, sehän oli aivan loistava idea sulta. Se olisi pitänyt heti alkujaan vaan ottaa, että... Heti ottaa, tuohan tuvattiin energia siis. Niin. Vääntelee ja kääntelee. Tää on kyllä tää yksysi diesel on siitäkin kiitollinen, että tota... Tää on niin näin helppo ja yksinkertainen kone. Tiiäks? Vahvisia väliin. Se on tyhjä ollut jo. Pitkä. Juu, hyvin nousi. Ja. Sehän on siinä. Oh. Eikä siinä on vähän noita tota, imusarjan pultteja ja muttereita uittaa PRF:lle. Nyt ennen kuin pesee ja sitten pesun jälkeen. Niin, vähän täytyy varmaan teippailla noihin jotakin. Onko tuo vesiputki? Tuo vesiputki, sillä oh, väliin. Joo. Tietysti pesuainetta, no onhan sekä varmaan. No sekin on varmaan, ei se ainakaan huonoa tee. Ei se varmaan huonoa tee. Tuostaan pysytään vesiletkulla. Niin. Kierrättään tuo lohko. Joo. Niin, niin. Tähän on hyvä päättää tämä päivä. Täältä pestään sitten. Täällä ei tehdä paljon mitään sen suuremmin. Tännehän ei... Eiku oli täällä noita kumeja ja semmoset vaihdetaan nyt tästä, eiks niin? No ne tehdään nyt, kun se on tällainen näkökulma. Niin. Ja nivellet on helppo vaihtaa, kun ei ole paljon painoa päällä. Ja... Niin no, jos tarvii vaihdella. Katsotaan ainakin läpi, minkä näköisiä. No kyllä nuo jalapallot oli ainakin semmoisella virityksellä. Jumalauta, täällä oli... Täällä oli hyvä, kun oli jalapallo kiinni, saatana. Täällä on... Niin se, että sen pultin aukeeksi on kääntänyt niin. Rattia, niin se oli taivuttanut sen pultinkin vielä mutkalle. Joo. Juu, ja sitten mitä kaikkea täällä oli? Pyörän... Toi napamutteri oli ilman kaikkea ja... Täällä oli vaikka mitä. Kyllä on aika seppä ollut, joka tätä on aikaisemmin tehnyt, että... Onneksi ei ole kauaa ollut sillä sepällä hoidossa, että me pystytään korjaamaan kyllä sen aiheuttavat vahingot tässä, mutta... Kuvan kaikki löydetään. Niin, niin. No eihän se on se viime katsastusremppua, se on yritetty se, alkaa se, tekemään joo, ja sitten se on jäänyt siihen. Ulkona tietysti väsänneet, niin ei ollut sitä. Niin. Siinä. Joo, tää nyt ei ole edes pahan näköinen muuten. Vähän on tatinaa tossa. Tuommoista roskaa, kun tosta lohkee tonne. Imuventtiilin väliin, niin se on... Hello! Sano.
Nää on ihan, nää ei oo pahat lainkaan. Mulla ei pikkurilli mahtunut tonne väliin, hei. Pojat sano. Mikä oli reiki. Ja tää on ihan siis, tää on ihan, täältähän virtaa ilmakin. Se voi olla, että sillä pertsa on vähän pirtsakaampi kuin... Yhdessä on. Niin no, yhdessä toi laita. Mä en tiedä miksiköhän toi laita niinku. Ja sinne varmaan pääsee jotenkin... Tää jotenkin pyörittää, kato tää varmaan, niin se ajaa tonne enempi. Enempi sais se. Vai voisko täällä, että toi jo kantaa vähän tän puolella nimuvena, niin, se puhaltaa niin, takaisin. Puhaltaa takaisin. No sitten meillä on taas niinku kauhea projekti, jos se kantaa. Kun meidän täytyy eka tehdä sinne välissä, ennen kuin me päästään mittaan sen jne. Sulla on niitä prikkujakin. On mulla niitä joo. Käytetään niitä apuna. Siellä sitä menee, siellä on polttoainelinjoja läpinäkyviä ja vaikka mitä. Mun tekis mieli raapia nämä kaikki turhat saatanan letkut tästä pois. Mutta nyt kun se toimii, niin ehkä me ei sitten raavita, vai mitä oot mieltä? Ei ole, mutta antaa. Joo, ei me toimivia aleta vaihtaa. Ajateltiin, että toi tankas semmonen kompastuskivi tämän mallin autoissa on tää polttoaineen suoritus, lämmitys, pumppaus, satana helvetti hässäkkä. Ohivirtaus, imu, ilmaussysteemit, mikä täältä menee, kato. Sitten paluulinjat kiertää täältä ja se mukana on mukaan imee jotain ilmaa pois ja paskan vitut, niin tota. Mutta tota, hienosti joku on suunnitellut, mutta takaa en mä nyt tiedä kuinka hieno se suunnittelukaan on ollut, mutta on siinä jollain joku idea ollut, mutta ei se nyt oikein ole. Sekin voidaan vaihtaa nyt samalla, kun se on irti, ne ei tuu sitten tuonne. Mä ajattelin, että kyllähän mä pystyn sen pitämään, kun mä koukusta irrotan. Joo, mä pystyn. Mä en mä pystynytkään pitämään. Ei elopaino riittänyt, että tuottaa apuväline siihen. Niin, tää on tosiaan kärryn päällä tässä. Niin. Vähän takapainoinen. Joo. Simsala, vaikka piima. Vaikka pipuvarsin ei riittänyt 100 kiloa toiseen. Jumalauta, täällä on kaikki aivan kirkkaan. Nää pallot ja kaikki. Sähköliittimiä, myörejä. No tuli hyvin pestyä sähköliittimet ja kaikki sähköboksit. Ei jumalauta, tää on kuin uusi kone hei. Vähän on ruostetta. Jos aina vähän sen joo. Jos aina vähän sen. Ja hapettumaahan on totta kai. Joo, kun tämähän on nyt kuvattu kun tota... Niin, mitkä reijät noi? No on tulvattu, en mä tiedä mikä. Eikö niin, siellä on vesireijät tai joku vaihtoehto? Vesireijät, jokut. Mistä noista tietää? Kun imusarja siinä on vielä paikallaan. Kyllä tästä on pojaa hyvä alkaa tekee. Se jäi tosiaan, tää pesu nyt ei tuu videolle tosiaan, mutta tota, eipä sen tarvikaan. Mutta tää on nyt tulpattu ihan suotta syyttä suotta. Eikö tääkin pitänyt pestä? Joo, mutta mä ajattelin, että mä pesen erikseen sen. Niin pesee sen erikseen, joo. Otetaan se irti, kun sen tulee kumminkin se. Niin totta. Saa sitten kunnolla pesosta. Mikä sinne tulee? Rikka. Tuleeko sinne joku? Joo, niin. Niin, tuleeko tämän putken päähän, kun tuli joku? Toiseen päähän. Toiseen päähän tulee. Näin. Joo. Tosiaan näissä on semmoinen tyyppivika, että tänne tulee pakokaasua jostain syystä tämän putken myötä imusarjaan. Ehkä me katsotaan, jos me saadaan siihen joku ratkaisu siihen ongelmaan. Ui. Ei näin puhdasta konetta ole kukaan koskaan remontoinut. Tämä on kyllä hieno, niin kuin tässä on. Nyt on hyvä lähteä. Öljypohja täytyy vielä, kun se makas siinä, niin ei päässyt tuonne alle. No joo. Täältä tuli eniten paskaa. Ja sitten tuolta tuli pota. Pesitkö sä ton? Pesi. Hyvä. No. Hienoa. Aivan tuo säiliö on vaikea pestä, sinne ei saa oikein mitään. Ei sinne kyllä niin saa. Tämä tuota pistin vähän 2/4 ja huljuttelin. Joo. Paineella sitten tuuppasin reijistä. Joo. Niin kyllä se sillä sai sen, mitä sai sitten. Kyllä. Täytyy vielä nää pestä, että saa illalla tuota käyttää. Niin. Jumalauta, muhammasharja. Mistä sä hait? Ai, sinne tulee uusi kytki ja kaikki tulee uutta hienoa perkele. Kyllä nyt niin kuin kelpaa tästä lähteä tekemään. Pitäisikö meidän jakopään koppa ottaa auki ja pestä sekin vielä sieltä? Ei kai. Kyllä eikö se tuuri sojuta? Tulee, mutta siis kato, jos se on se falskan on noin kampiakselin päätöstepot. Niin joo, mehän saadaan ihan pensselillä ja... Niin saadaankin muuten, juu. Se on tosta vaan ilmaa ja vati alle. Ja joo, kun ei tässä niinku määrällisesti tule. Mä ajattelin, että nää voisi katsoa nää venttiilivälykset. Juu, ne katsotaan. Jos tarvii katsoa rikkoja, niin saa käydä niin, hakemassa. Ja melkein varmaan tarvii. Täytyy varmaan niin. Ostaa. Niin. Mulla on nyt hei vähän... Tässä oli reunakanavahan oli niin, että mä saanut sisälle oikein mitään tänne.
Kuinka päin tänne mulla oli kädessä? Näin päin se kädessä, niin tää reikä. Joo. Ei mennä mennä mikään. Ei toi saatanan pulloharjakaan meillä anna mahtua sisällä ollenkaan. Yksi kanava oli ihan siis semmonen. Niin se on se toi reunimmainen, mitä kannattiinkin. Niin se on varmaan justiin se, mikä tota, se varmaan kantaa sitten. Mä ruuvarilla lohkoin ekana, että mä saan tota, noin ton pulloharjan, kun menee sisään. Joo. Mutta ei mitään, nyt se on puhdas. Se tulee aika lailla. Kyllä nää on semmosia, kun me hengittää ton kautta, niin kyllä siinä menee kaikki paskata. Menee. Jälkeen joo. Pitäisikö meidän imusarja siitä vielä raapasta irti? Kyllä se voisi ottaa irti ja nuo kultit, pakosarja ja nuo kultit täytyy. Eikein ne on ihan hirveän näköiset. Tämähän on mennyt niin kuin tyypillinen pultti, kato, tämähän on jo ohuempi juuresta. Tämähän on syöpynyt jo ihan. No se on kyllä ihan totta. Että jos ne lämmittäisi ja pari kertaa vetäisi kuumaksi ja katsoisi lähtöä. Niin. Niin. Se auto on ihan noin tiimalasi tosta. Tästä voisi ajatella sillä tavalla, että koettaisi tuolta tota raapia ton reunan auki, että sinne saisi öljyä imeytettyä. Niin, vedetään pari kertaa kuumaksi, otetaan sen nasakka irti sieltä. Niin totta. Tää on valurauta ja tää on terästä, niin sen pitäisi. Niin se voisi olla, että niinku, se naksauttaa. Niin, naksauttaa irti sieltä. Joo. Ja tehdään näille ruuveille, kun näihän on jo kunnakin semmosia. Niin on. No. Se on valuraudassa kiinni, niin katsotaan kanssa, jos se on vaikka nasahtas. Niin. Ja sitten rasvaa väliin. Vetää pillillä kuumaksi. Niin, vetää kuumaksi ja antaa jähtyä toisen kerran vielä ja katsoa, mitä tapahtuu. Joo. Nyt on helppo nämä kaikki tämmöiset korjailla. Niin on. Inhottavia tämmöiset. Ja noin aivan saatanan lapsellisia niin, näissä. Niin on. Roikkuu. Tuohonkin voisi ostaa kunnon sukan päälle, eikä tämmöistä saatanan niin kumottua. Kyllä, kun sehän on hangannut tuolta jo. Niin on. Ja täällä on, kato, täällä on varmaan tehty jotain. Täällä, onko täällä yritetty tartata, kato, suoraan tai jotain? Täällähän on tuota, no tartintiuha raavittu auki. Kappas kehveliä, niinpäs jotain onkin. Jotain silloin yritetty siitä väsätä. Vai onko siihen hakannut joku? No siinä ei ole mitään, mitä siihen niin. Pitäisi hakkaa. Se on kyllä totta sekin. En tiedä, täytyy niitä korjailla. Täytyy ne mennä, ne, kun on tässä helposti kaikki käsillä. Niin no. Toikaan nyt mitään ei haittaa, mutta korjataan se silleen. Korjataan silleen sen, joo. Se on lyhyt piuha, niin vedetään sukka päälle. Joo. Pääsitkö sä tänne torviin laittaa nyt? Niin, mä en ole vielä laittanut mitään. Okei. Okay. Joo. No sellaista se on. Se on ihan siisti. On. On todella hieno nyt kyllä. Ei ole muhjua missään sitten niin. Laturit ja kaikki on kuin uusia, mutta nehän on uusia. Se on uusi. Laturit, joka on varjattu. No. Niin väittänyt. Niin se väittää. Vähän kilju, mutta. Mäylä täällä lukee. Mäylä vielä näkyy tossa. Niin kuin tässä oli vähän pientä latausongelmaa. No se kiljumia. Niin. Niin ja sitten se latausjännitteen heittely. Niin sekin oli vielä se. Niin. Niin. Mutta on. Kokeillaan nyt, että jos se tota, jos se lähtisi ihan sillä, että lataa sen akun, ettei se on niin perkeleen niin kovilla olla, toi laturi. Niin, siinä voi olla niin. Sekin. Onko se akku olisi kunnossakaan? Katsotaan niin, täytyy sen. Mittauttaa se. Ja. Mittauttaa se ja joo. Mutta kyllä tästä on nyt hyvä lähteä jatkaa. Jatkaa ja tota, nyt mennään ja pestään toi konetila. Siinäkään nyt ei mitään ihmeellistä oo, että ehkä siitä nyt ei video välttämättä sen pitempää tuu, mutta tota, pesuvideohan meillä tuossa jo on aikamoinen, niin tota, siitä voi ottaa sitten mallia samalla ideologialla. Varmaan vedetään toi konetila, eikö me vahdolla? Eikö mä vedän ihan pensselillä ja tuolla 24 vaan ennen kannata vahtoja pistoja. Sehän on vaan ne öljyiset palkit siellä. Joo, ei mitään tästä. Lähdetään nyt sitten. Ottaan tätä päätyä auki. Mä luulen, että nyt ensimmäisenä on. Niin tosiaan, siis nyt sitä varten, että päästään noita. Otetaan nyt nää, tästä tieltä pois nämä kopat. Kopat täältä auki ja nyt tää korva tästä tieltä pois ihan vaan, että tieltä pois.